Terve! Niin, nyt me niin kuin katsotaan kesä ja syksy. Ei syksy, vaan talvi. Teidän pitää itse äänestää silleen, että laittakaa vaikka kommentteihin, että haluatteko, että niin kuin, kumpi teistä on, kun niistä on tehty sellaiset kuvat, että onko teistä kesä, hienon kuva vai talvi. Että se selviää vain siitä. Sen ensi jaksossa tulee kumpi hävisi ja semmoinen, että tulee niinku toiset kilpailijat, että tulee vaikka joku syksy tai semmoinen kuva. Ja niistä taas saa sitten silleen. Se loppuu siihen, kun kummatkin saa tasavertaisesti ääniä. Ja sitten katsotaan, kumpi on voittanut. Joo. Tai mikä niistä on voittanut. Myös syksy ja semmoisia. Katsotaan nyt ensin kesä, koska mehän haluta heti kylmää. Muistakaa äänestää. Siinä on kesäkuva. Siinä on lammas, luultavasti jetskiauton ja tässä on aurinkoa täyvät ottaa ja ollaan varmaan evässä retkellä. Ja tässä on koko kuva, niin mennään sitten talveen. Kyllä. Nyt voimme mennä talveen. Tässä on talvikuva. Siellä on varmaan tehnyt lumikon. Tässä on he kaksi. Siinä täytyvät olla. Heidän nimet on Mirri ja Felina. Joo. Kyllä, siinä oli kummatkin kuvat. Muistakaa äänestää. Sen selviää siitä äänestä. Minä lasken ne äänet ja sitten selviää voittaja, että äänestetään niin pian nopeasti, että teidän mitä tahdotte, että voittaa. Hei hei!